Hyvää päivää. Tässä on minun verhoilu menossa. Koodan takapenkin verhoilua harrastan nyt. Tämä on melkein niinkö se olisi se mikä se on siellä, joka on siellä maatalouspuolella sieltä ulkomailta touhua, niin tämä on yhtä epäselvää mulle. Tuolla on tuommoinen turvavyö, mun pitää ottaa irti ja ruveta sitä remppaahan, kun se on rikki. Mutta onpa paska homma, mutta sain yhdeltä hyvältä kaverilta pikkuisen neuvoa. Niin tässä minä olen verhoilupuolelle nyt muuttumassa, ei taida olla minun ammattini. Mutta minä sitten näytän teille taas, kun tämä penkki on tuolla koodan takapuolessa, koodan takapuolella tuolla selänteessä tuolla nojaa, että milloin siellä turvavyö pelaa. Kaikkia sitä helvetti joutuu tekemään, mutta hyvät päivänjatkoa.